Timo Tiensuu ja edustamamme firman nimi on Maanrakennus Timo ja Tapio Tiensuu. Ja ollaan tässä Murron tie kahdessa. Minä olen Tapio Tiensuu nuorempi veljeksistä ja yhtiön toinen osakas ja ollut yhtiön toiminnassa mukana 11 vuotta tällä hetkellä. Isämme Asko on aloittanut maansiirtotyöt niin vuonna 1963 veljensä kanssa ja tehnyt maansiirtotöitä, autotöitä, kaikkia mahdollisia töitä. Ja sitten mä oon tullut oikeastaan mukaan siihen sitten 1986, kun isän veli alkoi sairastaa ja toi tosiaan silloin tulin yhtiön osakkaaksi. Ja siinä isän kanssa oltiin ja puuhasteltiin maansiirtotöitä kaikenlaisia, että toi monen näköistä urakkaa ja tuntityötä, konetyötä, autotyötä kaikenlaisille erilaisille tahoille, kunnille, kaupungeille. On tehty auraustöitä, hiekutustöitä ja ynnä muuta. Sitten Tapio on tosiaan tullut sitten yhtiökumppaniksi 2003, kun isä Asko jäi eläkkeelle. Suurimpia työnantajia, mitä meillä juuri on ollut, niin on ollut ne kunnat ja kaupungit, mutta sitten on ollut juuri niin kuin silloin ennen kuin minäkään on ollut, niin suurin oli ehkä perusyhtymä, eli paikallinen tiilitehdas, mikä pyöri 92 vuoteen saakka. Mitä mäkään en muista enää niitä alkuaikoja, varsinkaan loppuaikaa vähän muistan, kun olin sitten ihan pikkupoika sitten vielä kumminkin silloin. Sitten sen verran muistan siitä, että silloin aikanaan sitten kun tiilitehdas loppu, niin siinä oli semmoinen väljempi kausi sillä hetkellä sitten hetken aikaa, mutta toi noin, niin VR rupesi sähköstään ratoja siihen aikaan, niin Timo oli siellä paljon töissä, itse asiassa olimme kaikki kolmekin sitten jossakin, että mäkin olin sitten muistan niin sanotusti kesätöissä pyöräkuormaajan kanssa jo, vaikka olin ihan semmoinen loppipoika silloin. Sitten sen VR:n sähköistyshomman jälkeen Timo lähti YIT:n töihin ja on käytännössä ollut siellä siitä saakka lukuun ottamatta 3 vuoden jaksoa silloisella Vammalan kaupungilla. Oma aika on ollut semmoinen, että on ollut ajamassa käytännössä autoa koko aika, että sitten Yytti tarjosi jossain vaiheessa meille kaivinkoneille, oli 2 konetta töissä, niin olin siellä sitten myös kaivuritöissä, mutta pääasiassa niin on ollut autohomman päällä. Ja tälläkin hetkellä teen autohommia, Timo tekee pääasiassa kaivinkonehommia. Niin tämänhetkiset suurimmat työnantajat ovat juuri sitten YIT. Ja läänin kuljetus tarjoaa meille jonkun verran sitten sora-autokeikkaa. Ja Pirkanmaan metsähoitoyhdistys on nyt puuautopuolella sitten, joka työllistää meitä tällä hetkellä. Että ne on niin kuin sanotaan suurimmat työnantajat. Totta kai on yksityistahoja jonkun verran, jotka tietysti sitten työllistää meitä myös. Perhettä. Ja tietysti yrittäjälle on tärkeää, että perhesuhteet on kunnossa. Ja sanotaanko näin, että sikäli tämä palkitseminen on tullut
aika otolliseen kohtaan sikäli, että meillä on kohtalaisen kova mennyt vuosi takana, joka alkoi viime syksynä. Syksynä tässä on vähän koeteltu ja on oltu molemmatkin, on tehnyt paljon reissutöitä ja paljon oltu pois kotoa. Et siitä kiitos perheille, mulla on pitkä pinna. Mutta se on tietysti tätä yrittäjäelämää, että se vaan se täytyy mennä sen mukaan, missä sitä työtä on ja muuten. Olisi sitä, oikeasti sitä työtä, pitäisi oikeastaan muuta kaivata. Saisi vaan rauhansa tehdä sitä työtänsä. Että kun tuntuu, että se on niin paljon kaikkea muuta ollut viime aikoina varsinkin, joka niin kuin häiritsee sitä varsinaista työntekoa. Että toi, en tiedä, onko se niin kuin, totta kai se on niin kuin yrittäjänä otettava kaikki vastaan, mitä tulee ja muuten. Mutta se on kumminkin peruslähtökohta, että saisi joka aamu lähteä sinne. No, mullahan on aikuinen poika, mutta se nyt ei tällä hetkellä ole sillä lailla kiinnostunut. Niin kuin se jossain määrin niin kuin oli jo välillä, mutta sitten se vähän niin kuin hiipui, kun tämä aikakausi on mitä on. Ja ehkä mä sitä vähän siinä jarruttelin ja se on saanut ihan kohtalaisen työpaikan. Ja hoitaa nyt sitä työtä ja sitten katsotaan taas, kun tarvetta ilmenee, niin ja sitten niin kuin motivaatio, että haluaako se niin kuin jatkaa taikka lähtee mukaan taikka kuinka nyt sitten onkin, että mikä se tilanne on sitten sillä hetkellä. Meillähän ei ole nyt tällä hetkellä yhtään vierasta työmiestä. Ei, työmiestä luovuttiin juuri viime syksynä. Sattuneista syistä ja eikä tällä hetkellä oikeastaan, täytyy sanoa, että ajatusmaailma on hiukan nyt siinä mallissa, että ei lähdetä siihen rumpaan kyllä ihan yhtäkkiä. Katsotaan nyt tällä ja sitten tehdään taas uusia ratkaisuja myöhemmin tarpeen vaatiessa. Jos tähän loppuun sanoisi, että suuri kiitos kaikille tahoille, jotka on tämän ratkaisun tehnyt niin kuin meitä kohtaan. Ei voi kiittää kaikki. Suuri kiitos kaikille. Sekä Ätsän yrittäjille että meikin hyville yhteistyökumppaneille. On hatun noston arvoinen homma kyllä meitillä, että arvostetaan tosi korkealle. Kiitos. Kiitos.